Keskiviikon testissä salami snack red chili. Koppasin tosissaan 4 kipaletta tällaisia tuotteita. Tässä on tänä päivänä vähän niin kuin olen nurmukkona. Nurmen leikkuuta. Yhden talon nurmet sain leikattua. Tämmösiä kuurosateita näyttää tässä välillä aina olevan, niin nyt joutaa tekemään testivideon ennen kuin siirryn seuraavaan kohteeseen. Mutta tämmöselle näyttää. Rainbow Salami Snack Chili. Red Chili. Nämä on taas näitä sarjassamme analyyttisiä ja syväluotaavia testejä. Kyllä. Tässä on semmonen... No, aika suolasiahan nämä on. Mutta nyt kun olen nielassut ja vähän aikaa on aikaa mennyt. Niin suuhun tulee semmonen, siis todellakin minimaalinen semmonen, ei se voi sanoa, että polte, mutta kyllä tässä chili vähän maistuu. Oikein hyviä. Tämmösiä kun tässä pitkin päivää nappailee, niin pysyy suolatasapainot kondiksessa ainakin. Sitten otin 3 tölkkiä kotimaista vissyä. Suomalaista kivennäisvettä. Minkäs makusta se tämmönen on? Millekäs se vissyvesi maistuu? Mutta tämmöisille salamisnakseille kyllä Gale tempasee 4/5. Vissyvesihän on ihan hyvää myöskin. Joo, siinä yksi meni ja kolme on jäljellä. Nyt se herkesi taas satamasta. Minäpä lähden seuraavaan kohteeseen. Toivottavasti saan leikkailtua nurmikot ennen kuin taas alkaa vettä tiputtelemaan. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin suosittelen salami snack. Hyvä pienoinen suolapala. Näihin kuviin ja tunnelmiin mukavaa keskiviikon jatkoa kaikille. Morjentes!